olisin hyvin kiinnostunut tekemään näiden samojen ihmisten kanssa työtä ja aloittamaan uuden tuotekehitysprojektin, mutta kaupallistetaan nyt nämä jo kehitetyt ensin ja mietitään sitten ensi vuoden puolella seuraavaa tuotekehitysprojektia. Mun nimi on Aukee Ismo ja työskentelen JUKOLUX Oy:ssä toimitusjohtajana yhtenä osakkaana. JUKOLUX tekee valaisimia räjähdysvaarallisiin tiloihin ja tuotteille on hyvin tarkat sertifiointiprosessit, tarkat valmistusprosessit ja sitä kautta tavallaan markkinoille ei voi vaan tulla, vaan markkinoille pitää pyrkiä. Meidän projektissa me ollaan pystytty luomaan kaksi tuoteperhettä. Meillä on Juko HX, joka korvaa räjähdysvaarallisten tilojen loisteputkivalaisimet, ja sitten meillä on Juko HX, joka tulee valoheitinmallina korkeimmalle asenteen kompressorihallit, valaisinpylväät, tällaiset. Me ollaan saatu hyödyntää sieltä muotoiluosaamista, sisältömäärittelyosaamista, simulointiosaamista, mekaanista suunnitteluosaamista, eli lähinnä tällaista kokonaispakettia. Palveluntuotteista ainoa, joka pystyy niin kuin oman talon sisältä tekemään sen, että heidän ei tarvitse käyttää ulkopuolisia. Juko HX-tuoteperhettä mittaroitiin tämmöisessä teollisen muotoilun kilpailussa Fennia Priceissa, ja tuotehan löi meidän visioiden esittelyiden ja sen, mille sektorille se menee, niin läpi, ja saimme tuolle tuotteelle sitten siinä, pääsimme niin kuin palkintosijoille. Ja oltiin hyvin tyytyväisiä meidän teollisen muotoilijan kanssa ja itsekin tietenkin. Nykyisessä tiimissä on semmoista innovointikykyä, uteliaisuutta, tiettyä aktiivisuutta. Kyllä sieltä on niin kuin löytynyt ratkaisu kaikkea. Tai jos he ei ole itse löytänyt, niin heillä on ollut kanava, että mistä saadaan tämmöinen tieto.